päätti ottaa, niin mä täältä avasin rälläköllä aika paljon juttuja. Mä sain koteloa litroja tonne. Sehän tulee se täältä se kotelo. Niin. Avasin aika paljon juttuja sieltä tosiaan. Saadaan se sitten. Mahdollisimman iso 10 litran, niin tosiaan olisi kova. Niin. Nyt käydään syömässä ja sen jälkeen alumiiniteippi ja maalariteippi on kova sana. Niin, suojataan tää ja sitten palataan semmonen kolmen kerroksen muotti. Niin, siinä olisivat nyt sitten. Valehtelematta meni tunti. Siis tunti siinä, että mä mietin noita muotoja ja vuorasin ton alueen ja sit suojasin muuta. Ja kuten huomaatte, niin täältä on rälläköity tää joku pahka tästä ja sit tää lokerikko tästä. Saamme enää aika makeat litrat. Ja tässä tää uskomaton muoto olisi sitten tuolta tonne, kiertää kaaressa näin. Se on siinä. Eli roskaämpäri. Törkös. No. Se on hyvä olla siellä. Eli nyt sitten lähdetään läträämään tuolla kuidulla kolme kerrosta siihen. Katsotaan kohta kun levittää. Joo, hyvä löysä pallo. No niin. Elikkä nää ois nyt päässyt tälle mallille, että tossa on niinku tommonen nelisen kerrosta pohjalla. Niin. Vähän vielä ehkä pehmeitä, mutta uskoisin, että voidaan irrottaa muotit nyt jo. Niin. Taas tää tälle puolelle. Itseasiassa näin päin. Tämä tälle. Näin. Katsotaan miten irtoaa. Tää on nyt reunoilta kaikki avarrettu. Sit se pitäis vaan uskaltaa. Pitää uskaltaa. Kuten huomaatte, homma meni aivan wunderbra. Ja sit vaan loput teipit veks ja putsaa toi pahvi. Niin, siit tulee ihan ton näkön. Jees. Katsotaan kohta, niin se kikka ku Hartikaisen mestari kyseli eilen, että miten sitten toi tussiraja, että peräs mä joka kerta se uudestaan, kun tähän on nyt löyty 2 kertaa. En suinkaan, mutta kattokaa se toiselle puolelle. Tänne jää tämmönen aika selvä raja, niin mä käännän tän toisinpäin ja ajan tussin ihan ulkoreunasta vasta rälläkällä sen. Ja alamellillä isot paikat sitten ihan katkaisulla aikalla. Tuolta niinku ronskista ja sitten lamellilla ajaa varovasti. Niin kuin huomaatte, niin tänne jää tämmönen aika mukava selvä raja, niin sitä sitten lähdetään seurailemaan ja katsotaan kohta, kun nämä pahvit on niinku puhtaana tässä pöydällä. Mä oon muotoillut nää.
Niin tota, miltä se näyttää? Käydään viemässä toi asennusmestarille, taas palaa hermoja, niin viedään sen sisälle. Se kuuli. Moi, tässä paahdetaan vielä edelleenkin samaa päivää. Aamulla aloitin silloin Vilkkupimeässä, eli kotelot olisi tällä mallillaan. Siellä on pultit kuulutettu kiinteästi. Midirinkulat mässäilty sinne paikoille ja alkureille ja ruuveilla. Niin tota, menee hienosti noihin oviin. Eli seuraava homma on täällä perinteeksi muodostunut Piltämän kaiutin kangas. Niin ruvetaan pingottelemaan ja tosiaan mä en tohon kuituun en tästä vedä suinkaan niittejä, vaan sitä varten meillä on täällä. Spray liima. Niin katsotaan. Periaatteessa eipäs suihkuteta vielä. Noin kiertää, ettei sinne mene mitään paskaa. Riittäis tää palaista. Aika kirvesmies, jos se ei riitä pala. Kauhealla vaivalla leikot. Tässä on nyt tärkeä homma on se, että ei jätä löysälle. Muuten toi kotelotilavuus heikkenee aivan niinku turhan paljon. Puuttuu vielä tää varsinainen reunus. No on vedänkö sen tonne vai jätänkö sen tähän? Mä varmaan jätän sen tähän. Periaatteessa totakaan ei tarvi ottaa vielä tossa vaiheessa auki, mutta mä vaan ajattelin, että näette nyt, että miltä tää näyttää. Sit käännetään vielä kerran ympäri. Otetaan. Perkele. Silleen terävä. Sit tota lopuksi teen tommosen vielä varmistuksen, eli heidän tonne liiman. Ja viimeisetkin tota löysät pois. Eli hetken päästä kun toi silleen niinku siihen tarttuu, niin tota otan ton reuna auki ja vedän. Siinä ois pahkat nyt pingotettuna. Huom, erittäin tiukalle. Just johtuen siitä, että sit kun tähän valaa se hartsin, ettei se löräädä se koko systeemi. No niin, eli hypätään suoraan aiheeseen, eli kuten esittelyvideossa kerroin, niin tänne tulee tänne vähän niin kuin yhdistellään tätä lasireunaa, A-pilarimuovia ja sitten koelautalinjaa, niin mä oon nyt vähän muottia ottamassa täällä. Ja toinen puoli, niin
Hommaahan siis hankaloittaa se, että ylöspäähän on todella hankala kuiduttaa. Niin mä joudun todella pieniä laminointikertoja tekemään tässä. Siellä on nyt 2 kerrosta parhaimmillaan. Niin kuin tommosissa paikoissa, mihin saa normaalisti. Mutta antaa sen nyt siihen jässähtää ja sitten huomenna aamulla lyödään lisää kerrosta. Ja toivottavasti päivällä saisin sit irrotettua ton varovasti tosta. Nyt. Pari välivaihetta kuvaamatta, mutta siellä ne olisi. Sitten vaan kaiutin suuntaus ja voilà. Näytäpä se rinkula. Tää tosiaan hioni tarttuu paremmin sitten. Tulee about järjellään näin. Ja toi tulee jotenkin noin. Joo. Se oli aivan grande success. Elikkä auto on nyt poissa ja nää kokeiltiin, niin ne mahtuu hienosti sinne ja suuntaukset oli oikein niinku jette bra, vaikka ei tiedä, en kokeillut niitä silloin autossa, vaan ihan tunteella suunnattiin tässä näin. Ja nyt nää on tässä vaiheessa, elikkä pingotettu hienosti siihen, niin ja no nää kovettuu siinä ja päästään sitten maanantai jatkaa. Niin. Ei mitään, ne on sitten kuitua ja kittiä vaille maanantai kumpikin paletti, eli suht nopealla aikataululla siinä on niin koko yläpää. Ja voin sanoa, että tulee aika makea tästä, varsinkin tästä systeemistä, kun miettii noita litroja, miten sinne jää niin kuin nelituumaiselle. Ei kyllä hassun pitääkään, se on nyt tosiaan kovettunut. Niin kuin huomaa, että siellä on aika kivasti litroja siinäkin. Mutta jos olisi oma auto, niin mä olisin kyllä sen tänne näin tuon. Mutta kyllä se toimii näinkin. Ja sitten tämmönen spesiaali homma, punosukko, joka on yllyttänyt mut tähän harrastukseen vuonna 2013. Hänen Isakin kirkko golfista olisi myynnissä tällaisia tuotteita. Jesper Dynamicsin S2000D, 2 kappaletta. Ground Zero, mikä GZHA 2350 XII, 2 kappaletta, sitten 5-5 Optimon Yellow Toppea, hyvin pidettyjä 2 kappaletta, ja Helixin Despi. Niin, niistä voi laittaa sitten YV-nä kyselyä, niin, ja kysytään ne hinnat sitten kanssa. Näin on, ja sitten mulla olisi jouten tuossa 38 Optima Yellow Toppi 2017 vuosimallia, hyvin pidetty. Ja sitten SPL Dynamicsin MD60.4. Niistäkin voi laittaa sitten kyselyä. Tämmönen myyntispesiaali tähän jakson lopuksi. Elikkä tämä niin kun yläpään työstöjakso oli tässä. Seuraava viimeistely. Ja sitten ihmetellään niitä siellä itse autossa. Niin tämmönen pikarojehti. Ennen erästä hyvin iso juttu. Jees, mutta ei mitään, viikonloppuja kaikille, niin katsellaan ensi viikolla.